Moro, se Oro täällä taas pitkästä aikaa uuden videon parissa. Muista tilaa se kanava ja kyllä te tiedätte, se on pakko tehdä. Let's go! Mun DNA kertoo, häviäminen on mun pahin pelko. Voittojen kaavassa sain selkoon, otin oman elämäni paimentoon. Mä menen tän kalentoon, luoja mun vihaajia varjelkoon. Näetkö mun perässä on kelkoon, sä voit tehdä vähän las kentoon. Bergen Döds, maailman leijon kartsotapahtuma, täällä ollaan. Alkaa pikkuhiljaa vähän jännittää, tänään on kisapäivä. Ei tullut hirveästi hypittyä kesän jälkeen. Tultiin muuten suoraan Gran Canarialta tänne, koska ensinnäkin oli halvempaa lentää Gran Canarian kautta Bergeniin Helsingistä, kuin suoraan Helsingistä Bergeniin. Plus mun piti treenaa siellä. Mut, no, lähdetään katsoa tuonne Gran Canarialle, että miten siellä meni. Let's go! Se on pakko tehdä. Let's go! Ihmiset, se oli siinä. Nyt meikäläinen on valmis lähteä Bergeniin. En mä osaa yhtään puhua. Mitä? En osaa yhtään niin sanoa mitään. Okay. Ei kai taskus oo mitään. Ei oo taskuja. Oi. Helposti. Siis siinä oli kyllä Santeri vielä paras kartsa tähän mennessä. Pakko niinku arvostaa. Painakaa tykkää Santun kartsaa kunneks. Oli ihan sairas. Tähän tarvisin kyllä vaarallisen työn lisän. Mikä? Täältä piti kuvata vaan. Herkkui Nella mummille. Ai niin, katso, jos mietit, että missä depp-checki, niin kyllä tehtiin depp-checki eilen. Laitetaan video vaikka päältä. Kiva! Äijä meni! Äijä meni! Jostain Kanarien lähikymässä Kalliolla kartsia. Huomenna itse asiassa lähdetään Norjaan Bergeniin aralla kisaksi. Täytyy arvostaa, äijä hyppäs suoraan kartsua Kalliolta. Kiipes ylös ja saman tein bisnespuhelut käyntiin. On työmoraali. Ei tää ihmistä aina helppoa päästä kartsaa vetää, mutta se kyllä palkitsee, että pitää ansaita se. Kyllä, se on just näin. Toista sanoi, että ilmasta lounasta ei ole olemassa, niin meillä päin sanotaan, että ilmasta kartsaa ei ole olemassa. Mutta jos ilmasta puhutaan, niin on muuten lämmin. Niin, on. Nella YouTube-kanava, tilatkaa. Ei. Joo. Joo. Kyllä. Kiipeily kuvakulmaa. Niin kuin helpompaa. Ei tässä mitään. Täytyy sanoa, että kun näette vaikka IG:ssä jonkun tämmösen kartsavideon, te ette yleensä näe tätä puolta. Nyt te näette. Olen ennenkin sanonut, mutta näissä on vaikea tehdä mitään silleen hienoja temppuja spoteissa. Mutta kyllä tää on silti tän laji silleen ehkä se suola. Ja valoa tunnelin päässä. Helmikin oli täällä. Mäkin on täällä. Vahtimassa. Tavaroita. Tavaravahti. Helmi oli suojaamassa meidän selusta. Jep. Nyt lähtee housut jalasta. Niin... Tai voit sä kuulla. Ei mua. Ihmiset, voitteko uskoa, että täällä on maa-uimala, missä on kymppiä kaikki, ja sairaan hyvä. Joo, me mentiin sinne, niin sanoin, että avaa ammattilaisille, että ei voi tulla. Kyllä itsetunto romahti. Ei tunnistanut edes mua täällä, Gran Canaria. Ei vaan läppä. Mut kyllä harmittaa. Niin nyt sinne Bergeniin mennään silleen pelkällä karismalla. Ei mitään taitoa, mutta nyt on sitä vesikauhua, kun käytiin hyppään. Niin. No niin ihmiset, niin kuin aina, tää merkkaa spotti. Siihen niin menee. Älkää ikinä roska kuin luonto, aina kerätään. Jos tuutte Gran Canarialle ja näette tän paikan, niin laittakaa mulle IG DMs kuva. Ää Tarttu Laitinen. Kannattaa seuraa myös, tulee hyviä kuvia täältä reissu. By the way. Mut niin, laittakaa mulle se kuva, niin kyllä vastaan teille. Se on siinä. On vanhojen tanssimekkoa ja... Kukaan ei tiedä, että mihin toi mekko menee. Terveisiä vaan sinne herra presidentille, että mutkin saa kutsua jonain vuonna. Bergen. Merimaisemat. Otetaan vastaan. Kiitos Arne. Tänne selvittiin suoraan Gran Canarialta. Seuraavaksi lähdetään varmaan tonne hallille katsomaan, mikä siellä on meininki. Siellä on meidän karsita käynnissä. Hallille päin ja... Oi. Ilmasta. Ilmasta? Joo, on muuten hyvä palvelu. Larion Bergen, iso saudat ja ilmanen huonekin, niin kiitos. Sony goes hard. Yeah. Moro. Why did you? I can only say this in English, but like, subscribe, leave a comment. Love you guys. Kerro niille. Eli tehkää niinku Johnny käski. Ihmiset, nälkä tuli, niin me mennään nyt mäkkäriin ihan niinku rehellisesti. What are these things? What's going on? Ei vakuuta amerikkalaisia tää Norjan mäkkäri. Maistuva. Jotenkin. Kohta mennään. Isosti. Santala muuten näkyy. Jotenkin. Hot, ei vitsi, tässä tulee tää. Tää menee huuruun tää kamera. Siinä me fisk! Viisiin! Yeah, you
too. How's going? You? I'm good. Yeah, good to be too. Here. You don't have to qualify. No. Yeah, you are already in. Yeah, that's good. Of course you are in. But I'm asking. Yeah, of course. You're also qualified, right? Yeah. I'm in. Thank God I'm in. Hermann. Hi. Hermann. Kippis! Man, fuck yeah. All the way from Helsinki? Yeah, all the way from Gran Canaria. Yeah. That's in Finnish. Skartsa! Ah, you remember. I knew it. Joo, vähän kyllä alkaa jännittää, pakko myöntää. Saakeli Gran Canaria ei antanut meidän harjoitella siellä. Et jos me ei voiteta tätä kisaa, niin se on niitten viikon. Helposti. Joo. Oi. Aika hyvä. Miten sä oot siellä jo suoraan? Karismalla ja Klautilla. Toi äskenen hyppäjä ei ole. Kyllä mä oon saanut paikkani skenessä jo tässä vuosien varrella. Kai mun on pakko oppia, että mä päätin näin. Kyllä Nino vastaan Santtu kartsakisa pitäisi saada. Helposti. Katsojat nyt. Mä haastan Nino kartsakisa. No niin, se oli siinä. Koola tuo. Ninohan on niinku oikeesti vanha legenda jopa, vois sanoa Suomessa. Niinku. Mä Nino oltiin niinku ihan ekoi, ketä alkoi tekemään näitä hommia tälleen. Täältä niin. Nuoret lupaukset niinku niin. Santeri tulee. Jos tää video saa tykkäyksiä, ei tää joku inhimillinen, kun ei ollut hirveän aktiivista. 3000, pakkohan se on. Helposti. 3000 likeä tähän videoon, niin tulee Santtu vastaan Nino kartsakisa. Mä järjestän sen ja on tuomari. Siinä otan sitten miestä mittaa, että kuka on Suomi-tuben toisiksi kovin niin kuin nykyään. No niin, Nina. Parempi alkaa treenaamaan. Niin. Helmi, ensimmäiset kartsakilpailut. Niin, miten muuten. Miten tuntuu? Vähän jännittää. Miten sä päädyit tänne? Miten sä oot täällä Berkendyt? Paljon mä oon kattonut noita kartsoja YouTubesta. Sitten Ternon fani on kuitenkin. Oi. Okei, jos Terno ei voita huomenna, niin kuka voittaa? Kyllä Terno voittaa, ei toi ole mikään. Oi. Otetaan vastaan kyllä. Nyt tulee konfidenssi. Aina depp-tsekkaus, niin sit saa vasta hypätä. Sitten alkaa karsinta ja en haluaisi olla siellä. Sanotaan näin. Pidä poika pää ylhään. Sulla ei tule helppoa. Pidä poika pää ylhään. Sulla ei ole kelloa. Hirveä meininki tuli, kun päälle hyppäsi. Sori neuvo. It is what it is. It's mine. No millainen fiilis jäi noista karsinoista? No aika hyvin oli siihen. Kyllä mä siellä olisin ehkä pärjännyt jotenkin. Mutta huomenna siellä on pelkkiä tekijöitä paikalla. Ihan listo seemoa. No saman. Huomenta. Let's go. Tänään on ne kisat, minkä takia tää koko reissu on periaatteessa tehty. Pikkas alkaa jännittää, mutta nyt meikäläinenkin. Pakko on mennä treenaa, ei auta enää muu. Taso on niin kova, niin joutuu vähän laittaa kroppaa likoon, niin lähdetään hallille. Muista hei, paina sitä tykkäystä, tilaa kanava, niin siitä tulee hyvä onnea mulle kisoihin. Ai niin muuten. Mähän unohin sanoa, tänä vuonna voittaja saa 10 000 euroa, joten nyt treenaamaan. Motivaatio muuten tuli. Treenaamaan piti mennä, mutta mitä tässä näin kävi? Ei oo mitään. Tää on. Te tiedätte, 10 000 menee ohi sun, kun ei pääs treenaamaan. Kiittää saa häntä. Treenit. Ekat ja vikat treenit. Thank you. Meni heti huurolla, ei. Vihdoin selvitti tänne uimahallille ja aletaan vähän lämmitteellä. Aloitetaan trampasta, kun semmonen löytyy. Kyllä taipuu, sentikään on vähän kippe. Nuoret, älkää tulko vanha. Sen mä haluan vaan sanoa teille. Lämmin on, stamina ihan loppu. Kohta voi mennä vetä. Oi. Oi, Kaineri! Helposti. Oi. Kaapo, heitä nyt jotain. No, heitetään. Oi. Semmosta. Kyllä meikä on valmis. No, miten Sara? No, mitäs tässä? Tossa viikon on ollut vähän lomalla. Vähän on mennyt tuota... Aika staaria. Joo. Käykää seuraa IG Sarttulaiten. Siellä tulee reaaliajassa kaikkia päivityksiä tämmöisistä meiningeistä. Nää videot tulee kuitenkin vähän myöhässä, niin IG näette aina just mitä tapahtuu niinku just nyt. Mitä? Mennä. Ei ihan vielä. Mitä? Sitten mennään.
Täytyy vähän venytellä. Käytin vähän salilla. Niin, totta muuten. Siitähän se johtuu. Meikälähän on nykyään ihan salilla kävi. Tänne kymppiin ollaan nyt saavuttu vihdoin ja viimein. Ja pakko sanoa, että viimeksi hyvä nyt kesällä kympistä. No, Gran Canarialla oli kyllä yli kymppissä yksi klassikki. Kuitenkin tääkin näyttää korkealta, sitä mä olin sanomassa. Tää on vähän paha, kun kymppi näyttää korkealta. Mut jotenkin tää sisäkymppi, niin varmaan se kun Tampereelle ei oo, niin ei vaan oo tottunut. Kyllä varmaan treenit alkaa olla nyt tässä. Pari hyppyä sai silleen ihan hyvää tatsia. Pitää miettiä. Pitääks katsoa vähän mitä muut tekee ja mistä saa hyviä pisteitä. Klassikin tuu varmasti tekee. Niin muuta se 10 tonnin palkinto. Niin se tieto siitä tuli Herman Dötsiltä. Eli onks se joku 11 äijä? Mä otin sen ihan vastaan. Että niin se vaan sanoi hirveellä karismalla. 10 tonnin palkinto tällä vuonna. Se on muuten siinä. Moi. Kisapäivän lounas. Jännittää, ei tee mieltä mitään. Pitää syy. Äänen sävystä kuuluu tommonen jännitys. Niin. Mä vaan esitän ihan oikeesti. Vähän häntää oli tossa niin kyllä. Häntä kaipii vaan. Mä en yhtään jaksa tuo kameraa tässä mun naamassa, niin aika onkin tubettaja. No niin, Jaro, nyt ois se hetki. Ei oo mitään. Ei, no skip. Ei video. Kuiva harjoittelua vaan vähän. Pitää käydä päästä ne hypyt läpi, niin sä jotenkin hahmotat sen paremmin. Back again, Dutch. Back again. Back again. How many times you've been here? Second time. Ara, kysypä Trussilt paljon se voittorahaa. How much is the winning it? Money. Price. 25,000 Norwegian kroners. Yeah, so 2,500 euros. That's a lot of money, man. 2,500. Voittaja saa 10,000 euroa. Bergen Dutch 5.0! Briefi ohi ja sitten muuten mennään. Meikäläinen on numero 12 eli tokan porukan toinen. Tässä on 20 porukkaa ja 4 parasta menee jatkoon molemmista. Apua! Eli ei oo helppoa. Jotenkin jännittää siis muakin ihan sikana, mutta mä en ymmärrä miksi. Tämähän pitäisi olla ihan semmonen rentokilpailu. Siis tää on jotenkin niin siisti tää. No niin. Kolme tämmöinen. Swim down! Let's go! Bergen Dutch! Oh my god, it's the craziest Dots event of the year. Damn, the public, there's so many people right now. Man, this is loose. Aye, this is fucking beautiful to watch. Oh, all yeah. The girls on the couch. Se oli ihan sika hieno. Nyt lähtee meitsin. Aika paljon tullut pannui tänään, niin jännitys laski. Se on pakko tehdä. Lähetään sendaa. Tykkää videosta, tilaa kanava. Mä käyn antaa sen, mitä mulla on annettavaa tänään. R2, very nice guy. Alright, this is the playboy. Everybody loves him. YouTuber from Finland. Mun D-N A kertoo. Häviäminen on mun pahin pelko. Voittojen kaavassa sain selkoon. Otin oman elämäni paimentoon. Mä menen tän kalentoon. Mua ja varjelkoon, näkö mun perässäs kelkoon. Sä voit tehdä vähän laskentoon. Damn, yo. All about the love. That was all a about sick, the love. Sick trick. That was sick. Yeah. Eiks jengi fiilannut? Tuntui hyvältä, kunnon vesikauhu päällä oikeesti. Shout out Tampere, sieltä se on pakko tehdä. Noniin ihmiset, tsekataas vielä mun hypyt ja pisteet tosta striimistä. Ekana mä heitin ton Vortex kartsaan ja meni mun mielestä aika hyvin ja tuli tosi solid pisteet. Dude, 33 siitä. Hands in the pocket, bro. Tokana lähdettiin vetää klassikko, eli kädet taskussa kartsa, hands in the pocket, niinku selostajat sanoo. Ja ihan hyvällä konfidenssillä kyllä meni, yleis tykkäs tästä todella paljon. Oh, yeah, ja yeah, aika yeah, hyvät pisteet so tästäkin 32. Viimeisenä mä päätin lähteä vetää tonni 80. Meni mun mielestä ihan ok, ei mikään paras ikinä, mut ihan ok. Mut yllättäen tästä tuli parhaat very, pisteet, very jopa 35 pistettä. By the way, muuten nää pisteet olis riittänyt jopa kakkosijaan tossa ekassa lohkossa, mut it is what it is. Ei voi mitään. Bergen boys, joo! Kaikki onnistui ihan ok, on ihan tyytyväinen. En usko, että pääsin jatkoon ekan ryhmän. Melkein kaikki feilas, melkein kaikki hypyt. Niin siinä olisi ollut paremmat säänsit, mut ei. Kyllä tää on kiva, pakko myöntää. Okay, now we wanna see scores. The semi-finals are happening. Oh my god, it's the classic cork Dutch! Yes! That was insane. From an eye that doesn't know really what happened in the air. That's
That's it. It's done. It's Kim Andre versus Truls Storm. Oh. They love each other so much. Oh, we had the same final last year. Oh, look at the light. My heart is beating right now. Come on, OG Dream Gangster. Dream on the map. OG Gangster. What's he got for us? Come on. Oh, shit, the classic. The classic. The classic. The superstar. The supermodel. Yeah, let's go! He made it! I have no idea. He made it! This has been the craziest Dutch event of the year. It's Truls Storm. God damn it, that is insane. I'm so stoked for Truls and Kim, man. I'm stoked for everyone, man. Let's go. So sick. World champion this year and winner of the Bergen Duds. This is absolutely deserved. Oi, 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 so good to see. Oh, shit, that wasn't even a soul. Ampea tästä Toomasta. Uskomattoman siisti kokemus. Eka kartsa kilpailu, missä olin. Mä oon aina halunnut päästä vihdoin. Eka ja vika, missä olin katsojana. Oi, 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 oi. Ottakaa siitä. Entä Helmers? Oli tosi hienoa. Tuin jatkossakin katsomaan. Ja kyllä mä olisin pistänyt Terno helposti jatkoon. Niinpä. Ottakaa siitä. Okay, kiitos haastattelusta. Oh, this was sick, bro. I need beer, man. I need beer.